olen Joensuun taidemuseon intendentti ja toimin taideasiantuntijana täällä. Järjestän näyttelyitä ja sitten myöskin niin kuin erilaisissa yhteyksissä otan osaa kuvataiteen toimintaan. Taidemuseo on saanut tehtäväkseen luetteloida Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiön taidekokoelman. Se tarkoittaa sitä, että on hankittu perustiedot taideteoksista, nimet, vuodet, tekniikat, koot ja miten se on tullut Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiölle. Ja niitä on myöskin sitten dokumenttikuvattu ja sitten katsottu, että ne on säilytyksessä asiallisesti tuolla säätiön tiloissa. Siinä on kaiken kaikkiaan yli 500 teosta. Ja suurin osa, yli 500, on tuota sitä vanhempaa taidetta, mikä on tullut säätiölle lahjoituksina, aikaisempina hankintoina tai perikunnilta tai vastaavasti. Ja sitten siinä on vajaa 10 tätä nykytaidetta pohjois-karjalaisten täällä toimivien nuorten ja keskipuolen taiteilijoiden teoksia. Tässä on yksi näistä ihan alkuhankinnoista 2000-luvulla, jolloin tätä yhteistyötä aloitettiin. Taidemuseolla ei ollut varoja hankkia kokoelmiinsa tällaista taidetta, joka tietysti kuuluisi meidän tehtäviin. Ja syntyi tämmöinen ajatus, että Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiö voisi sitten olla mukana rahoittamassa. Ja tämä hankittiin sitten Art Karelia taidehankintatapahtumasta tuolta Karjalan talolta. Reetta Grön Soinisen teos. Hänhän tunnetaan näistä upeista puuveistoksista, jotka on maalattu. Ne liikkuvat lasten ja nuorten maailmassa ja monesti niissä kuvataan sitten poikia. Seinällä on sitten niin kuin sukupolvensa merkittävimpiin täkäläisiin taiteilijoihin kuuluvan Reijo Turusen Voikukkatilaa. Ja Reijo Turunen tunnetaan pohjois-karjalaisen maiseman ja luonnon lähikuvien tekijänä. Myös hän on hyvin suosittu muotokuvien tekijä. Tämä luonto on tietysti yksi keskeinen tekijä, että niin kuin Reijo Turunen ja monet muutkin ovat opintojensa jälkeen palanneet tänne Pohjois-Karjalaan. Ja he ovat sitten sanoneet, että nimenomaan se, että on saanut elää luonnon keskellä, vaikuttaa. Ja tietysti tämä ihmisten kanssakäyminen, se on vähän toisen tyyppistä kuin mitä tuolla Etelä-Suomessa. On jotenkin vapaampaa ja on helpompi toimia. Täällä Pohjois-Karjalassa tosiaan se apurahajako parantui silloin 70-luvulla, kun taidetoimikunta, nykyään taiteen edistämiskeskus, alkoi jakaa näitä apurahoja. Reijo Turunen oli yksi niitä ensimmäisiä, joka sai mahdollisuuden sitten sitä kautta työskennellä täällä. Sitten on Suomen kulttuurirahasto, Pohjois-Karjalan rahasto, joka jakaa myös lukemattomia taiteilija-apurahoja. Ja Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiö kolmantena, jotka ovat niin kuin keskittyneet, tai yksi osa-alue on tämä taide. Sillä on ihan huomattava merkitys, että se niin kuin mahdollistaa sen oikein taiteellisen työn tekemisen, ettei taiteilijan tarvitse tehdä jotain muuta työtä pystyäkseen toimimaan taiteilijana.